Onko et se nättikö pääsee pellittä? Ai että kontima. Onko oikeesti niinku... Ai että. Saa omattaanpa yks kartio tuo. Ei meinaa mennä läpi, ei sitten mihin. On se fiilis tehdä sinkittyä. Pitää muistaa oikeesti laittaa ne nimet sitten. Vieraskiri. No niin. Hyvää iltaa, everybody. Ollaan saatu Joelin kaa otiikat ja pohjat valmiiksi tänään. Ja huomenna päästään pellittään, niin sinkittyä rivi ja semmonen 4 nippua. Noin 500 neliöä, niin siihen pitäis istahtaa. Jaa, ei meni virtsa. Ai että. On se konaalla maalla. Suomen maalla, Pohjanmaa. Siellä on tuota M82. Ei oo vielä. Ai että, aika fail! Testa taas tuolta. Istuuko vai joutuuko leikelle sun? Joutuu kyllä lyhentää aika raakasti. Holahtiko? Holahtiko. Lyönkö Pirtti? Lyön Pirtti. Ja mä puhun nyt kameralle, niin jos et huomannut, niin mä puhun kameralle. Sen takia mä höpisen kaikki. En ole yllättynyt, vaikka ei ole päällä. Kyllä. Sen verran tiukat oli pellit, että vaikka aumaa tilaatti, niin ton verran pystyy ottaa yli ja ylhäältä on niinku nafti. Ei kai siinä. Kunnolla peko, sillä tää oikein tirisee. Sama kuva tuohon. Säästöpakka tuohon pekoon. Jee. Sukku pakko. On siinä varmaan 4 saakkoa. 3 saakkoa. 4. Pikku miestä. Aivan hermaat. Tuukko sen kamerankaan nyt. Ai. Koko ajan kamerankaan täällä. Tuolta ruvettiin aamulla pellittää ja pellitetty tää lapea ja sitten tästä aloitettu ja saumattu muutama 4 kartioa. Ja Joeli saa oman talipainetuulettimia tuossa. Tässä olisi tämmönen pikku paana vielä tehtävänä, niin ajattelin laittaa kameran tonne kuvaamaan. Ja... Onko ottakaan tää nyt mitään? Useita pituuksia. Huhhuh. Ai että. Tulee tuohkosta ja... Kerropa vähän fiiliksiä nyt siinä samalla kun... Vähän kyllä jäätin tavoitteesta. Mutta jälkeenpäin ajateltuna ja hyvä päivä. Kyllä. Olisiko mitään, että rykää siis vielä? Kyllä tää lape niin, pitää saada. Niin, tää lape pitää saada, niin siinä olisi niinku vähimmäistavoite. Mutta nythän tää on niinku ihan kauan. Ollaan menty, mäpä näytän vähän nyt. Tapa pikku touru. Touru. Piipuu yli ollaan menty tuosta. Kaikki tuo. Tehty ja saumattu. Joeli saumas viimeisen päälle. Timanttiset tuokkaset. Alipainet tuulettimet on täällä. Tossa on yksi AB-asennettu ja... Kartiot on paikallaan ja... Aukuma on täältä nyt jo ja... Käännetty. Tää vielä aumassa aumaan. Siinä on semmonen... Tähän asti
mitä ollaan saa tietenkin tippalistat ja harjapellit. Laitettiin aamulla, aukastiin rivihäkit ja muut. Täällä on hirviänä noita. Niin jo. Kaikki kylänmiehet ja kyläntytöt käynyt kahtoon tässä, että miten se remontti etenee. Siksi on varmaan kestänyt, kun aina kun katsoin, niin Valle juttelee jonkun isännän kanssa. Isännyksen. Välillä koneen hallussa. Tulee makkara ja kahvin kanssa. Niin se on. Rykästään tuota. Nyt loppupäivä vielä valosaa aika ainakin. Katsotaan sitten, että mitä ajaa huomiselle, mutta tällä viikolla tarvitsi saada tämä paketti. Ai että, sauna tuli, toimii. Jaa! Katsotaanpa. On muuten aika suora linja. On katsottu langalla. Ja sä laitat karvalakin pää. On kyllä aika kylmä tuu. Maltaksä lähtä levittää? Ai. On se tenku, ei. Ei ois montaa pitkää enää. Saatas laittaa. Jep. Oh. Joeli ampuu lemmaria. Tää on eläimet hyvä hoito. Onko? Joo, no, tässä on metreity. Jee. Yeah. Meikä laittaa pukoo sulle kisaa. Rupee pikkuhiljaa vyyhti purkaa. No niin. Melkein ollaan päivätä loppu. Ai että, mikä fiilis? No onko pikkusen hyvä fiilis? Onko pahasti kesken vielä? Tämpäli. Ei ois paha enää. Katotaanpa paskaa. Annaanko mä väärän mitään? Ai että. Kato. Ja ohennukset. Kaikki valmiina. Hetkiä niitä kuitenkin. Tää on hyvä fiilis. Ai, että näitä hauista. Ai että. Huhhuh. Olipa tiukka rytmissä. Ei täällä nää mitään. No, rivi ja silmän kantamattomi. Niin. Ja au. Ai ai. Onko? Viimeisiä pellitöksiä. Pikku hilja. Nukaa meikän tekemään piippu. Milloin sä aloitit tekkeä sitä? Mä aloitin tossa pari tuntia sitten. Juu. Pari päivää pellitetty. Tavoitteesta jäljessä vähän. Aika pahasti. Tiellä ja eilen. Tää on hyvä hilja. Ja ok. Siinä on. Ai että.
500 neliöä pellit, että piipuhattu laitetaan, kun käydään purkaan telineet. Koitettiin ottaa samalla kontula. Se on vähän, että miten Kauhajoilla menee, mutta kello on perjantai 13.45 ja keskiviikko aamuna ruvettiin pellittämään. Ihan hyvin, ihan näpäkästi meni sitä pari normipäivää, yksi vähän vajaa päivä. Vai mitä Joeli? 2.80 ja yksi vähän pidempi. Niin. Ei huono. Hyvä. Onko hyvä fiilis? Valmis. Hei, ready, steady, let's go! Näytä hauis! Kova. Siinä. Ai että. Aika suoru tässä tuli kyllä. Tuli kyllä. Piipuhattu ja... Hei, pitää mä muistutuppa, mutta mä otan sitä piipulla tuosta mitään. Joo, mä muistin. Että, hyvän näköinen. Niin varmasti. Siinä on. Onnela. Löytyykö Onnelasta? Ei vissiin tuu myötähän. Ei kyllä löytynyt ainakaan vielä. Ei vissiin tuu myötähän.